erän ottelut ennakkotunnelmia. Tänään on ottelupäivä. Miltä se nyt tuntuu? Oikein hyvältä, että luottavaisin mieli lähdetään ja kaikki on kunnossa. Että ei mitään muuta kuin odotetaan vaan iltaa. Mitä tiedät vastustajastasi? No tiedä sen verran, että hänen ottelulistansa ja sit olen myös nähnyt videota hänen matkeen. Ja ihan hyvä kaveri, ja mikä on kuitenkin voitettavissa. Että hänellä on omat hyvät ja huonot. Millä tavalla? Minkä avulla meinaat voi? No hän on ensinnäkin jaloistaa vähän huono, että toi liikkuvuudella. Sitten kun menee päälle, siis ottaa aloitteet tekee, niin toi, hän on huono puolustamaan. Silloin hän on hyvä, kun hän pääsee itse tulemaan ja tekemään työt, niin toi, silloin hän on hyvä. Mutta jos hän joutuu puolustuskannalla, niin se on hänen huono alueensa. Mä uskon, että Joni Nyman painostaa Velinin väsyksiin ja voittaa sitä kautta. Jag ska gå in där och köra hårt från början, sen öka lite grann efterhand och bara ge allt jag har. Ska bara ge allt jag har och få se om han kan hänga med. Du hade ju sist mot Wall inga som helst problem med 12 ronder. Nu är det en 8 rondare. Vad gör det för skillnad? Skillnaden är att det är lite högre tempo från början. Och det är det jag ska köra med. Högre tempo från början och hela tiden. He's got a tough fight, Johnny Nyman. He's a southpaw. That's his advantage. Roberto's been sparring with George, though, in the gym. And George, as we know, is a better talented southpaw, naturally, than Johnny Nyman. Just two different types of fighters. So he's been sharpening up with George in the gym. He's been sparring with Yuri, a couple other guys that were available in the gym. And he is sharp. He looks very sharp. And this is basically a crossroads type fight for Roberto. If he wins, then, you know, there's a better future for him. But it's all in the end up to him. Siinä tuli Välinin ajatuksia ja Rick Mandrisin lausunto, että tämähän on uransa tienhaarassa, että jos hän voittaa Nyman, niin hän on hyvä jatkaa, mutta jos hän häviää, niin se on aikamoinen vastoinkäyminen sentään tässä uran vaiheessa. Ja mitä tulee Nymanin vasenkätisyyteen, niin Leelin hän on harjoitellut George Scottin kanssa, joka on vasenkätinen, niin sen pitäisi kyllä sujua vasenkätisen kanssa ottelemaan. Täällä Joni Nyman. Kyllä, ja Rick Mandis totesi, että Nymanilla on ehkä pienon etu tuosta vasenkätisyydestään. Tosin Roberto Velin on harjoitellut George Scottin kanssa, joka on myös vasenkätinen. Mutta Joni Nymanhan, joka juuri tuolta saapuu kehään, on tunnettu venyvyydestään. 33 ikävuodesta huolimatta Joni tuntee itsensä erittäin tuoreeksi. Hän on jotenkin, niin kuin hän kertoi olleensa viimeiset vuodet vähän niin kuin puoliteholla ja säästäneen vähän voimia tähän viimeiseen pinnistykseen. Hän on ollut pitkään harjoittelussa ja iskenytkin jo 2 voittoa tänä vuonna. Kyllä, kyllä. Jonilla on vähän niin kuin uusi nuoruus. Hän välillä tuossa lopetti ja sitten hän kävi harharetkillä tuolla Seinäjoenkin kilpailussa ja voitti tuollaisia kuin virolaisen Jack Chalumeen, joka nyt ei ole taas Nymanin tasoinen nyrkkeilijä. Mutta tänä vuonna hän on voittanut, kun samalla kun katsomme, kun Roberto Veli, Brasiliassa syntynyt 29-vuotias ruotsalainen, joka on 24 ottelusta hävinnyt vain 3, tulee kehään. Nyman voitti Carlo Chasen ja Wayne Appletonin. Porissa molemmat ovat englantilaisia. Molemmat pisteillä 6 erässä ja nyt sitten. Hyvät naiset ja herrat, on pääottelu. Ylemmässä välisarjassa 8 erää. The main bout in super welterweight division 8 rounds. Punaisessa 3. Amatöörien olympialaisten bronssi EM-hopeamitalimies Porista. Painoi tämän aamun punnituksessa 69,9 kiloa. Ammattilaisotteluja 14 voittoa, 3 tappiota ja 1 tasapeli sekä niistä voitoista 5 tyrmäystä. Introducing in the red corner from Pori, Finland, the former third in Olympic Games. Record 14 wins, 3 losses and 1 draw with
5 KOs, weighing 69.9 kilos, wearing black trunks, Jonny Nyman! Ja sinisessä kulmassa Ruotsista kotoisin oleva Miamissa asuva mies, jonka ottelulistalla on 21 voittoa, 3 tappiota. Hän oli amatöörien Euroopan mestari vuonna 1991, painoi tämän aamun punnituksessa 69,8 kiloa ja on sinisessä värissä. Introducing in the blue corner, wearing blue and white trunks, from Sweden, training in Miami, USA. 21 wins and 3 losses. The former European amateur champion, weighing this morning 69.8 kilos, Roberto Belli. Roberto Velinilla on melkoinen ammattilaiskokemus. Hän on tänä vuonna iskenyt kerran jopa 12 erää häviten tuolla Kiilissä pisteen englantilaiselle Deltoy Vaulille. Mutta tämän jälkeen ensimmäinen päivä elokuuta Velin tyrmäsi tuolla Memphisissä ensimmäisessä erässä erittäin kokeneen Jerry Stricklandin. Todellakin tämä on illan jännittävin ottelu. Tässä mielessä voidaan sanoa, että näistä muista neljästökamppailusta oli kuitenkin jonkinlainen ennakkokäsitys, mutta tästä ei kovin suurta ole. Nimittäin tässä Jonny Nymanhan on, kuten Osmo sanoi, hän on kyllä venynyt milloin minkinlaisen laskukauden jälkeen. Että katsotaan nyt vieläkö sitten venyy tässä. Ja Väliin on noussut tuolla Floridassa hyvin nopeatakin vauhtia, mutta sitten on tullut vähän takapakkia. Ja hän ei ole enää mielestäni, kun olemme seuranneet täällä filmet Kossalana, että hän ei ole muutaman kuukauden enää kehittynyt. Niin, ensimmäinen erä. Jonny Nyman valkoisissa housuissa, vasenkätinen Roberto Velin sinisissä housuissa. Hän on todellakin amatöörien euromestari, mutta katsotaan, mitä hän ammattilaisena sitten. Velin hän on yleensä ollut aika vaarallinen noissa ensimmäisissä erissä, joten Nyman, mikäli hän pystyy, ja hänen ajoituksensa on kurissa, ja hän pystyy liikkumaan ja selviytymään nuo 2-3 erää, niin katsoisin, että loppuerissä Nymanin mahdollisuudet kasvavat. Jonny on hyvässä fyysisessä kunnossa, mutta nämä alkuerät ovat ne, jotka voivat olla hänelle hieman vaarallisia. Ja sitten Jonnylla on myöskin sellainen heikkous, että silmäkulmat hänellä ovat menneet monta kertaa rikki näissä otteluissa, että jos ne kestävät, siinä on myöskin sellainen kysymys, hän on niin kauan nyrkkinä, niin monta kertaa sattunut tällaisia vahinkoja. Kyllä, molemmat ottelijat miekkailevat tuolla etumaisella kädellään. He yrittävät voittaa vastustajansa puolustuksen. Keskellä kehää pysytään, kumpikaan ei saa oikein sitä haltuunsa. Velin liikkuu oikeaoppisesti tuonne vasemmalle. Hän yrittää päästä tuonne lyömään tuon Nymanin etumaisen käden yli tuolla vasemmalla koukullaan, jota tietysti sitten hän pyrkii jatkamaan oikean käden iskulla. Nehän ovat niitä iskuja, joita hänen kulmauksensa varmasti kehottaa häntä yrittämään. Jonny on monta kertaa niin amatööri kuin ammattikehässäkin ollut tappiolla ja noussut siitä. Se erikoisesti tulee mieleen silloin, kun tässä vuonna 90, eli jo yli 5 vuotta sitten, puuhailtiin. Hän olikin Euroopan listalla ja puhuttiin jopa EM-ottelustakin. Ja silloinhan täällä käväisi tällainen espanjalainen Ansel Hernandez. Oikein hyvässä ottelussa tuolla jäähallin puolella, molemmat köyhät kanveisilla. Ja Jonny sitten viimeisessä erässä varmisti voittonsa. Tämä ottelu on käyty melko tasaisissa merkeissä. Nyman on kyllä hyvässä kunnossa. Velin nimittäin on melkoinen kaveri. Hän on käynyt 24 ottelua. Onko sanottu, milloinkas tämä tekikään debyyttisen, tämä Roberto Velin? Hän teki sen jo kesäkuussa 1992. Hän oli George Scottin jälkeen toinen ruotsalainen, joka meni tuonne Floridaan. Hän Euroopan mestarina amatöörinä, kun hän lähti sitten MM-kisoihin,
Sydneyn Australiaan, niin hän nousi sarjassa ja siinä hän putosikin mitalleilta ja sen jälkeen hän aloitti tämän ammattiluansa. Kyllä tässä ensimmäisessä erässä, joka kohta puoli alkaa loppua, niin Venin tekee kuitenkin aloitteita minusta enemmän. Kyllä. Kuin ei millään tavalla paljon, että tämä oli mitään sanomaton erä. Tämä oli tasainen erä. Voidaan panna vaikka jopa tasaiseksikin. Tämä voidaan kyllä merkitä ehdottomasti tasan tämä erä. Siinä kumpikaan ei saanut otetta toisestaan. Yritystä oli tosin aivan kiitettävästi, joten yleisökin täällä hallissa aisti tämän ottelun tason. Kyllä, kyllä täällä ollaan aivan hiljaa. Seurataan nyt pikkuisen innostutaan, kun tulee taas numerotyttö kehään. Ja täällä ollaan ohjaajammekin näyttää tuota Velinin kulmaa. Tuolla suuressa maailmassakin on tapana kyllä tehdä usein niin, että joka nyt näyttää hieman hallitsevan, niin kamera menee hänen kulmaansa ensin. Ja siinä Joni Nyman, hänen avustajanaan on siellä Risto Meron, joka juuri antoi vettä suojatilleen. Pesee hänen hammassuojuksensa ja Joni on valmis lähtemään 8 eräiksi suunnitellun kamppailun toiseen erään. Toisena avustajana että Juhani Grönholm, joka on Ruotsissa asuva suomalainen ja hän on siellä Riston apuna. Ristohan paljon teki töitä näiden kilpailujen järjestämisessä ja hän sitten vielä ehtii tuonne paria ottelijaakin avustamaan. Nymanin etumainen käsi toimii aika tarkasti tässä. Hän pyrkii pienillä harhautuksilla. Hän harhauttaa ja lyö etumaisen kätensä. Ja nyt Nymanin suorat alkavat löytää tiensä perille. Kyllä, siinä meni pari oikein hyvinkin perille. Ja Velin on selvästi varovainen, tai ehkäpä niissä oli tehoakin. Mutta kyllä Velin sitten taas tulee vuorostaan. Kehätuomarina on Esa Lehtosaari tässä ottelussa. Ja todellinen yleisö pitettelee suorastaan henkeään täällä, kun jännitetään niin paljon. Tässä on varmasti jännitystä molemmin puolin. Tuota Pohjanlahtea. Roberto Velin on syntyisin Brasiliasta, mutta hän on jo nuorukaisena muuttanut tuonne Ruotsiin. No Malmöstä sitten. Asuu Malmössä tosiaankin ja voitti tuosta 91 tuon amatöörien välisarjan Euroopan mestaruuden. 1,5 minuuttia mennyt tätä toista erää. Reilut. Nyman liikkuu hyvin kehässä. Jäljellä. Hän ei jää paikalleen. Velinin etumainen käsi tosin tavoitti siinä pari kertaa. Jälleen tavoitti Nymanin. Velin on erittäin tarkkavaistoinen nyrkkeilijä. Hän ei tee mitään liikaa. Joni joutuu vähän enemmän kiertämään ja hakemaan. Jonin pää meni sinne Velinin kainaloon. Velin taisi vähän avustaakin siinä käsivarrella. Varovasta tarkkaa nyrkkeilyä on edelleen tässä toisessa edessä, joka alkaa on viimeisellä minuutillaan. Jonilta vasen rävähtää aivan niin kuin nuorella iällä. Eikä hän 33-vuotias mikään vanha ole Jonilla, vaan hän on vanha nyrkkeilijänä vaan. Kyllä, hänhän on, Joni Nymanhan on nyt 33-vuotias. Hänellä oli syntymäpäivä eilen. Niin oli, 5. päivä syyskuuta. Joni juhli syntymäpäiväänsä valmistautuen tähän tärkeään ammattilaisotteluun. Yleensä Jonin juhlat ovat ennen kilpailuja, ne ovat tämmöistä painon pudotusta, kun hän otteli Suomen mestaruudesta Jan Nyholmin kanssa. Niin silloin hän vietti vielä aamupäivänkin saunassa. Äsken Nyman muuten osui vasurillaan ja osui lopussa vielä toisenkin kerran. Nymanin osumat saivat kisahallin kansan innostumaan. Heräsi toivo, että Joni ehkä jälleen kerran ylittää itsensä ja iskee tärkeän voiton itselleen. Kyllä, siinä ylittämistä tarvitaankin, nimittäin hänen nämä viime aikojen vastustajat ovat kyllä olleet luokkaa heikompia. Että kyllä hänellä oli muutenkin... Ja nyt saamme nähdä äskeisen erän, ne pari lyöntiä, millä Nyman osui. Aha. Siinä, joo. Mutta
Niin, ja nyt tulee tuo toinen vasen. Tasapaino siinä. Ja se napsahti leuan kärkeen. Ehkä pikkuisen mutta olisi Joni ollut tässä johtavampi. Oikea nyt sanoa se kuitenkin. Siinä on varmasti Roberto Velinillä hieman paineita. Hän on tullut suomalaisen kotikehään ottelemaan ja tietää, että hänen on luultavasti pidettävä jonkinnäköinen melko selväkin yliote. Tässä ottelussa on suomalaiset arvostelutuomarit, mutta kyllä me voimme sanoa, että suomalaiset esimerkiksi Järvisen ottelussa niin rehellistä toimintaa. No nyt sitten ollaan tässä kolmannessa erässä ja vähän samaan tapaan. Jonin amatöörin saavutuksia, niitähän alkoi tulla jo nuorena. Hän oli jo 13 vuotta sitten, niin vuonna 1982 hän oli EM-edustajana Münchenissä ja oli aivan vähällä silloin jo selvitä mitalleille. Ja sitten jatkossa hän, nyt sillä oli taas hyvä osuma, jatkossa hän sai sitten hopeamitalin Budapestissa vuonna 1985 ja sitten sitä ennen olympiapronssia Los Angelesissa ja aivan tipalla oli pronssi vielä Soulissa. Nyt muuten Veliin yllätti tuolla oikeallaan saaden Nymanin hieman pois tasapainosta. Ei se pahemmin Jonia horjuttanut, mutta vei hänet pois ottelu tasapainosta. Velinillä jonkun verran tuossa uran alkupuolella oli myöskin sellaisia helppoja vastustajia, että ehkä hän tottui niihin, nimittäin kun hän sitten ensimmäisen kerran matkusti Lontooseen, niin siellä tuli vastaan nigerialainen Richard Okumu, joka tyrmäsi hänet toisessa erässä, mutta se oli varmasti terveellinen kokemus, nimittäin sen jälkeen Velin ei sitten kyllä hävinnyt, kesti lähes 2 vuotta ennen kuin hän seuraavan kerran hävisi. Ja tuo tappio tuli englantilaisen Saundersille Cagliarissa Italiassa. Vauhti kiihtyy ottelussa. Molemmat nyrkkeilijät pyrkivät jo voimaiskuihin. Ja Veliin parantaa tahtia. Nyt Nyman osui mukavasti lyhyellä vasemman käden iskullaan, mutta Veliin kuittasi lyömällä oman lyhyen oikeansa. Yleisö elää voimakkaasti mukana tässä ottelussa. Tämä on selvästi tämän illan pääottelu. Kyllä. Tämä on toinen 8-eräinen ja sitten tämä on aivan kohtuullista, että nämä miehet, joilla on parhaat saavutukset, niin he ottelevat illan päätteeksi tärkeimmän kamppailun. Kolmas erä alkaa kääntyä kohti loppuaan. Aivan tasaisena vajaa 1.5 minuuttia, mutta Nyman on ehkä saanut painavammat osumat. Määrästä on vaikeaa sanoa. Velin on ehkä hieman yllättynyt Nymanin ottelurytmistä. Velin on lyönyt ohi aika monta iskua. Nyman on onnistunut. Onko Jonilla tuo oikea kulma vähän turvoksissa? Nyt näyttää Joni Nymanin oikeassa silmäkulma hieman turvoneen. Kenties siihen tuli pieni haavakin. Katsotaan miten. Saammeko siihen lähikuvan? Kyllä saamme. Risto Meronen. On tyytyväisen näköinen ainakin Risto. Risto Meronen näytti tyytyväiseltä tosiaankin. Katsotaan vain kestääkö Jonin kunto. Hän ei ole 8 erää. Hän ei ole kyllä otellut ainakaan 3 vuoteen. Silloin hän voitti tuollaisen yhdysvaltalaisen Kenneth Kidin, jolle hän oli edellisessä ottelussa hävinnyt maaliskuussa 91 täällä Helsingissä vieläpä teknisellä tyrmäyksellä. Että siinäkin Joni venyi, mutta sitten hän hävisi Jan Nyholmille, kun oli pitkästä aikaa Suomen mestaruusottelu. Ja siinä näitte, kun Nymanin vasen osui mukavasti äsken tuohon Velinin leukaperiin. Kyllä Joni on jälleen löytänyt huippukunnon, sillä Roberto Velin on todella kovan tason vastustaja. Velinin nenänvarsi on hieman naarmuuntunut siinä kanssa, tuossa sen verran lähikuvaa näkyy, ehkä löydätkö he, on hänen vasemman silmänsä alla kanssa jotain, mutta ei mitään vaarallista vielä. Eikä toivottavasti tapahdukaan, olisi pääasia, että tämä ratkeisi nyrkkeilemällä eikä millään loukkaantumisella. Kyllä, molemmat ottelijat ovat osuneet myös voimaiskuilla toisiaan, joten näitä vammoja tulee. Nymanin vasen välähti jälleen.
Ja Velin menee siinä lähelle ja sitten häntä menee vähän konseptikin siinä sekaisin. Lehtosaarikin varmasti jännittää tässä kehätuomarin ominaisuudessa, mutta hyvin hän on entisen huipputuomarin poika tässä selviytynyt näissä ensimmäisissä kilpailuissa. Joni saa jälleen vasempansa tuo. Näyttää olevan Veline tuo kuitenkin, vaikka kuinka olkoon Joe Scottin kanssa harjoitellut, niin tuo Nymanin vasenkätisyys näyttää kyllä olevan hänelle ongelma. Muuten puhuit äsken Esa Lehtosaaresta. Hän on selviytynyt mainiosti näin kehätuomarin debyytissään. Hän joutui illan pääotteluun ja Esa ei turhia katkoja häiritse ottelua. Hän on muuten ollut vuosikymmenet jo mukana tässä ammattinyrkkeilyssä aikaisemmin pistetuomarina ja on ottanut opikseen istuessaan tuolla tuomaripallolla. Amatöörinäkin oli kerran Suomen nuorten mestari, mutta ei sitten jatkanut oikein pitkälle. 1,5 minuuttia neljättä erää jäljellä. Ja Joni Nyman hienosti vartaloväistöllään. Nyt tuli Velin. Nyt tosin Roberto Velin osui oikeallaan. Joni aloilla töitä. Joni liikkuu. Tämä oikealle. Älä ehkä. Äänekkäät neuvot yleisön joukosta. Kaikuvat täällä, kierrä oikealle Joni, ja se neuvo on todella, se on osuva, taitaa olla kenties joku Jonin valmentajista, kun istuu tuolla katsomon joukossa, koska useinhan kehäkulmauksissa ei saa näitä neuvojansa niin äänekkäästi jakaa. Tuli Veliniltä hyvä oikea. Tuli pahasti otsa aukesi. Tässä ja tapahtui ikävä, en tiedä menikö se iskusta vai osuivatko siinä ottelijoiden päät yhteen lähikamppailussa. Ottelulääkäri tutkii. Kivimäki on siellä tarkkana, vaikka hän kuinka ymmärtää nyrkkeilyä, niin jos vamma on liian paha, niin ei siinä muu auta kyllä silloin. Katsotaan nyt, mihin tulokseen hän tulee. Jorma Kivimäki, Ringside Club. Jonilla on noita sattunut, että ei nyt paljoa puutu, että sattuuko nyt. Ei kyllä, ja Kivimäki vielä. Ja ottelulääkäri antoi luvan kamppailun jatkumiselle. On jännää nähdä, kuinka paljon on tätä erää jäljellä. Sen jälkeen Joni pääsee paikattavaksi. Nyt on kova yritys tehtävä. Nyman yrittää kaikkensa. Hän pistää ranttaliksi. Siinä oltiin sumeilemattomassa iskujen vaihdossa. Veliin yrittää myös ratkaista kamppailua. Ja näin. Nyt on ratkaiseva erätauko Joni Nymanin kannalta. Risto Meronen tulee siihen tohtoroimaan tätä vammaa. Siinä kyllä oli Veliniltä hyvä erä tämä. Ja Risto tuossa, ei voi Risto tietenkin myös tällä väliajalla, mutta Joni tuossa erään viimeisellä minuutilla hän yritti kyllä, mutta hän yritti summittaisesti. Toivottavasti Risto Meronen saa tämän vamman hallintaansa, muuten se on nimittäin otsassa, se on aika leveän näköinen haava. Mikäli se vuotaa valtoimenaan, niin silloin kehätuomari tai lääkäri todennäköisesti keskeyttävät tämä kamppailu. Mutta Velininkin nenästä vuotaa jonkun verran. Tämä on ollut tiukkaa, mutta juuri sinne on tullut noita puskemisia. Ja ehkä Joni on niihin syynnistynyt kyllä enemmän kuin otsalaita. Viides erä alkaa ja näin kovaa iskujuhla. Ei missään muussa ottelussa ole nähty. Ja Joni Nyman suorastaan juoksi sinne iskujen vaihtoon. Hänellä on henki päällä. Toivottavasti hän kuitenkin malttaa, ettei ota turhaan noita tälle ja tuohon otsaansa, koska sen silloin ottelu päättyy Velinin eduksi, sillä nyt jo vuotaa tuo Nymanin haava ja ottelusta on käyty tätä erää vasta muutamia kymmeniä sekunteja. Kyllä, ei ole minuuttiakaan vielä. Totta kai Velinkin nyt yrittää sitten siinä ja myöskin ennen kaikkea, että ei hänelle itselleen sattuisi mitään, eikä kyllä tuo nenäkin lääkittiin, paikattiin siinä herätauolla. Tämä on todella ammattinyrkkeilyä. Korkealla tasolla voi sanoa näin eurooppalaisiksi tasoksi. Nymanilla on kyllä selvä voiton tahto tässä ottelussa. Hän liikuttaa ylävartalo Jonista. Jonilla on näitä ammattilaisotteet aika pitkällä hallinnassa. No, hän on harjoitellut jo useita niin vuosia paikassa, vaikka hän ei olekaan niin paljon nyrkkeillyt, mutta hän on käynyt ulkomailla ottelemassa. Ja
Nymanin vasen osui Veliniin, mutta Velin vastaa välittömästi omalla oikean käden suoralla. Ja nyt ja sitten otettiin taas aika ja katsotaan uudelleen tuota Otsalon lääkäri tulee jo uudelleen tarkistamaan tämän vamman. No. Kyllä se pahalta uhkaavalta näyttää. Verta valuu siinä. Ja ottelu keskeytys. Joo. Nymanin siinä on aika pahasti meni tuo otsa auki. Tämä oli selvästi niin kuin urheilullisesti varmasti oikea ratkaisu. Tämä vamma haittasi jo Joni Nymanin nyrkkeilysuoritusta. Roberto Velin juhlii siinä voittoa. Hän nostaa molemmat kädet ilmaan ja tanssii ympäri kehää. Tämä oli erittäin tärkeä voitto. Hänelle Joni Nymanhan on erittäin tunnettu nimi täällä Euroopassa. Ja näin Gary Trevettin tiimi on iskenyt jälleen komeita voittoja täällä Helsingin kisahallissa käydyssä otteluillassa. Ja lääkärin yhteispäätöksellä tekninen tyrmyys viidennessä erässä, 7-18. Technical KO in round 5, time 1:18. And the winner, Roberto Velin, Ruotsi, Sverige, Sweden. Ja siinä kuultiin, viidennestä erästä ehti kulua 1:18. Kun ottelulääkäri ja kehätuomari keskeyttivät tämän kamppailun Roberto Velinin hyväksi. Hetkisen kuluttua Ilmo Lounasheimo.